Tässä 5 harjoitetta 3-in-1 rebounder-maalin kanssa toteutettaviksi. Syöttele rebounderin kanssa vuorojaloin ja eläydy jokaisen syötön jälkeen heti uuteen tilanteeseen. Harjoitteessa korostuvat tasapaino, kehon hallinta ja laadukas tekninen syöttäminen myös ilmasta tulevaan palloon. Pidä keho aktiivisena ja rytmi jatkuvana, aivan kuten pelissä. Syöttele ja sparraa vain toista jalkaa kerrallaan käyttäen. Syöttö voi olla matala tai korkea, ja kuten pelissä, jokaisen suorituksen jälkeen on valmistauduttava heti seuraavaan palloon. Harjoite kehittää molempien jalkojen teknistä laatua, rytmiä, syöttämistä, kehon hallintaa ja kykyä reagoida nopeasti muuttuviin tilanteisiin. Tässä harjoitteessa syötellään vuorojaloin rebounderin matalaan verkko-osaan. Eläydy harjoitteeseen aktiivisesti ja pelaa päkiöiden varassa koko ajan. Hyvä keskittymiskyky, kehon hallinta ja laadukas syöttäminen ovat tämän harjoitteen tärkeimmät avainasiat. Toistojen kautta kehität teknistä varmuutta, syöttöjen kovuutta ja molempijalkaisuutta. Toteuta nostosyöttö jalkapöydällä rebounderiin ja kontrolloi ilmasta tuleva pallo jalkapohjan kärjellä niin, että pallo jää pelattavaksi eteesi. Yksinkertainen harjoite, joka vaatii laadukasta teknistä toteutusta, kehon hallintaa, pallon lentoradan seuraamista ja hyvää keskittymiskykyä toistaa laadukas suoritus yhä uudelleen. Pelatkaa kaverin kanssa futistennistä rebounderin verkon kautta. Harjoite kehittää syöttötarkkuutta, kehon hallintaa, reagointikykyä ja kykyä toteuttaa laadukkaita teknisiä suorituksia paineen alla. Sääntöjä voi muokata haluamallanne tavalla. Käyttäkää mielikuvitusta, kilpailkaa ja ennen kaikkea nauttikaa yhdessä pelaamisesta. Palloliiton verkkokaupasta on nyt löydettävissä 3-in-1 rebounder-maali. Sä voit käyttää sitä syöttöseinänä, sä voit käyttää sitä rebounderina ja sit vaan ihan normimaalina, jos haluat oman kaverin kanssa käydä pelailemassa.